Mä oon Katariina, mä oon 32 vuotta ja mä oon vaimo ja kahden pienen pojan äiti. Mä otin yhteyttä Kuntokompassiin paristakin syystä. Ensinnäkin mä en voinut kovin hyvin fyysisesti mun kuopuksen syntymän jälkeen. Mulla oli paljon niskahartiakipuja, huono ryhti. Mä hengästyin helposti ihan pienissäkin arjen tehtävissä ja mä en kokenut olevani hirveän vahva, että mä halusin saada lihasvoimaa enemmän ja vaan jaksaa paremmin arjessa. Ja toinen syy, miksi mä otin yhteyttä, oli myös sen takia, että mä kaipasin kovasti jotain omaa, jotain, mikä lisäisi mun oma identiteetti perhearjen ulkopuolella. Mä oon kokenut tosi paljon hyötyjä tähän asti, että mun niskahartiakivut on mennyt kokonaan pois, että se oli varmaan vain sitä, että mun selkä ja tämä yläalue ei ollut kovin vahva, ja nyt kun mä oon saanut treenattua sitä, niin kuin mä sanoin, on kokonaan mennyt pois, mikä on ollut tosi ihme, että mä oon ollut aika yllättynyt siitä. Ja mä voin henkisesti paremmin just sen takia, että mulla on jotain ihan omaa näiden pienen poikien hoitamisen ulkopuolella, ja mä saan tulla tänne ja viettää aikaa Hannan kanssa ja nauttia vähän semmoisesta rauhasta ja samalla tehdä jotain, mikä edistää sitä omaa henkistä ja fyysistä hyvinvointia. Arki on muuttunut aika paljon, että nyt mulla on 2-3 kertaa viikossa treeni. On tullut nyt kerran viikossa Kuntokompassissa käymään ja pari kertaa viikossa teen joko kotitreenin tai menen yhdelle toiselle salille. Treenaan itsekseen tai mun äidin kanssa. Mä syön paljon säännöllisemmin. Mulla on tullut aamupalatavaksi, mikä oli jäänyt pitkäksi aikaa, että oli semmoinen nälän tunne, kun lounasaika koitti, mutta nyt Hanna tsemppasi mua kovasti ottaan aamupalan osaksi rutiinia ja se on auttanut paljon. Muuten treenin ja terveellisen ruokavalion ulkopuolella, se on sitä perhearkea ja huomaan, että mulla on enemmän motivaatiota ja hyvän mielen tunnetta siinä perhearjessakin. Mä oon ollut 3 kuukautta Kuntokompassin asiakkaana. Eli on mennyt ihan huijauksessa tämä aika, mutta on ollut kyllä tosi paljon, mitä on siinä ajassa tapahtunut. Jos monet liikkeet, mä otin 4 kilon painoa, niin nykyään mä saatan ottaa 6 tai 7 kilon painoa. Et kyllä on niin kuin nopeasti tullut niitä tuloksia, että se on ollut tosi, tosi ihana nähdä. No, mä suosittelisin oikeasti kenelle vaan, varsinkin tietenkin muille äideille, jotka on samanlaisessa tilanteessa, jotka kaipaa sitä omaa aikaa ja sitä identiteettiä myös perheen ulkopuolella, että on ollut niin iso lahja enimmäkseen just sen takia. Ja kyllä mä suosittelisin mun äidillekin, hän tykkää myös treenaa, mutta välillä puuttuu se motivaatio ja sitten välillä on myös vähän hukassa siinä, että miten ne liikkeet kuuluisi oikeasti tehdä. Et siinä mielessä on ollut tosi iso apu olla täällä Hannan kanssa, että hän on oikeasti näyttänyt, miten ne liikkeet tehdään kunnolla, että pysyy kaikki paikat kunnossa, että ei tule mitään vahinkoja tai vaurioita kehoon. No, parasta on tietenkin ollut huomata ne muutokset omassa kehossa, että kyllä mä oon alkanut huomaan ja näkyy ehkä enemmän vähän lihassa tietyissä paikoissa ja se on tietenkin aivan ihana nähdä, koska mun suurin tavoite oli saada sitä lihas kasvua. Ja tietenkin se on pitkä ja hidas prosessi, mutta se, kun alkaa näkemään sitä tulosta ja muutosta omassa kehossa, niin se tuntuu aivan superihanalta. Mä oon tosi onnellinen nykyään tämän prosessin myötä, että se on lisännyt paljon mun hyvinvointia ja ehdottomasti on sen rahan arvoinen, jos niin voi sanoa.